Illan Kalpa-Saipa-ottelu päättyi lukemiin 0-1, eli Saipa voitti. Otetaan Saipan päävalmentaja Ari-Pekka Selinin kommentit illan pelistä. No, sanotaanko näin, että varmaan vähän hankala lähtee molemmilla tuossa, kun turpaa tullut alkuviikosta. Mutta peli oli kovaa taistelua, ja tietysti omasta joukkueesta on mielissäni, että tuon surkean ässät-pelin jälkeen niin oli vedetty haalari päälle ja ylänapit kiinni, ja ruvettiin paiskii hommia, ja molemmilla oli omat paikkansa ja tiukkaa hyvää puolustamista, hyvää maalivahtipeliä. Paljon pääsi molemmat yrittää ylivoimalla, ja me oltiin sitten siinä onnekkaampia, kaivettiin ne 3 pistettä. Kiitos. Sitten Kalpan valmentaja Pekka Virta. No joo, juuri näin, ja kyllä niin kuin loppukohden niin koko ajan otin pikkuhiljaa Saipaan siirtys. Meillä on selkeästi pelaajia, jotka ei pysty pelaamaan tätä sarjaa 60 minuuttia. Kaiken kaikkiaan, kun nyt pelaaja nyt ei saisi mitenkään kritisoida julkisesti, kun se on jollekin niin valtava hankala asia, mutta kyllä mä nyt sanon, että meillä on yksi kenttä tällä hetkellä oli tänään jäällä, joka niin sanotusti pystyy pelaamaan liigakiekkoa, tuottavaa liigakiekkoa, eli jonkunnäköistä maalipaikkaa, eli miettii se ketju. Kyllä me tarvitaan niin totta kai Kiskinen ja Anderssonin meidän tasoissa joukkoissa tällä hetkellä puuttuu, niin se on iso asia, mutta kyllä me toinen ketju tai kenttä tarvittaisiin, mikä pystyisi myös niin kuin luomaan painetta ja haastamaan ylivoimapelissä. Se on selvä asia, että nämä Nuutiset ja Vakariset ja mitä on pelannut Jokinen ja Hyvärin, niin ne on pelannut 3/4 täyttävä jääkiekko tässä viimeiset 5-6 vuotta ja ei sieltä ratkaisuja ihan nopeasti niin kuin löydy, että kyllä me ne niin sanotusti vahvistukset, kun meillä tuli täyttämään tämmöiset pelaajat, kun saastettiin Kapanen ja Hartikainen ja Strömberg, niin tehkää teidän arvio, niin ei kukaan loukkaannut mulle, mutta me jotain täytyy ruveta niin kuin muuttamaan. Et me pyrittiin nyt peli tavallisesti pelaamaan yksinkertaisemmin eteenpäin, ettei tullut sitä jättöpelaamista. Saipa pelasi tosi vahvasti omaan päin, täytyy muistaa tuo kiloero ja siellä on paljon miehiä, että me näytettiin vähän poikasilta, kun me yritettiin rimpulla sinne maalille. Ylivoiman pelissä tuli riittävästi ja siinä olisi pitänyt pystyä maali tekemään, siinä oli muutama hyvä paikka, mutta noin kaiken kaikkiaan luoda maalipaikkaa tällä hetkellä, niin yksi kenttä siellä jollain tavalla pystyy. Että se, että kun puhutaan kuin kova rosteri, meillä on kärkirosteri, niin siitä voi jokainen nyt katsoa ynnätä siitä hyökkäistä, että kuinka paljon kukaankin mitäkin on tehnyt viimeisen 5 vuoden aikaa, ettei puhuta ihan höpöjä. Mutta ei auta tästä muuta kuin eteenpäin ja koittaa keksiä niin uusia asioita. Niin kuin mä korostan, ne yritti kovasti, ei ole mulla siitä mitään valittamista sen suhteen, että se on tietty huolestuttavaa, että kun yritetään kovasti eikä silti pystyä tekemään maali kotikentällä lauantai-iltana, niin se on aika iso huolenaihe, että ehkä olisi helpompi, jos olisi asenneongelmaisia enemmän, mutta ja sitä kautta pystyy parantamaan tämä peli. Yritykseen oli tyytyväinen. Kiitos. Onko medialla mitä kysymyksiä? Jos ei ole. Eli mikä Kiiskisen tilanne? No joo, aamun harjoitusten jälkeen taas puhelin soisi, että oksennus tuli. Sitä on nyt siellä sitten liikkeellä. En tiedä, onko se tuohon voimattomuuteen osa syy, mutta enpä usko, että kyllä tämä ihan. Tämä on miesten sarja, täällä on isoja miehiä vastassa, kun tätä pelataan, niin siihen pitäisi pystyä miehekkäästi vastaamaan. Ja kyllä meillä tällä hetkellä on hiukan, niin kuin mä sanoin, että tuli hiukan tämmöinen déjà vu-ilmiö, että tänne kun tuli 6 vuotta sitten, niin samat äijät siellä nyt pyörisi. Silloin pelattiin vaan A-SM-sarjaa ja silloin pärjättiin niiden kanssa hyvin, että nyt tarvitsisi pärjätä jo liikaa samoin herrojen kanssa. Kiitos. Jos ei muita kysymyksiä, niin voidaan lopettaa tähän.